Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan Siilipainin kortteliliigan viimeistä välieräottelua. Simo Siili vastaan Simo Siili. Pakilan poikia molemmat ja ensimmäinen erä pamahtaa käyntiin ja Simo painaa päälle aivan Simona. Huomattavasti suurempi kokoinen Simo on jo vaikeuksissa alkumetreillä. Ei oikein nyt pääse pelijuonesta kiinni. Tiukkaa vääntöä. Simo yrittää painaa vastaan, mutta pienempi Simo on selvästi sinnikkäämpi. Ja paljon aktiivisemmin Simo hakee nyt kyllä paikkaa ja yrittää ihan selvästi sieltä niskalenkkiä. Tosin väärästä päästä Siilillä on vaikea löytää niskaa, se myönnetään. Nyt kyttäillään, Simo hakee siellä ja se on eräpallo! Simo vie ensimmäisen erään, aika yllättäen pääsi sieltä tulemaan ja Simolla ei ollut muuta mahdollisuutta kuin mennä palloksi. Nyt Simo jää kyllä aika pitkäksi aikaa sinne nurmenpintaan, ettei olisi loukkaantuminen tapahtunut. Siellä voi tulla piikistä terävä isku, yleisö on sitä mieltä, että nyt kyllä filmataan, mutta näinhän se on. Simo on takaisin pelissä ja toinen erä. Tämä jatkuu samoissa merkeissä. Simo painaa aivan selvästi aktiivisemmin ja enemmän on nyt tahtoa pelissä. Pienet töppösjalat painuvat multaan ja siellä ollaan piikkiä vasten painetaan. Nyt taitaa tulla siellä jo vähän nyrkkiäkin. En ole varma, kun nuo Siilin jalat ovat niin perhanan pienet. Aivan kuin Simokin alkaisi nyt hieman väsähtää ja siitä voisi aueta Simolle paikka iskeä ja pistää pelitasoihin. Ei olisi varaa nyt samanlaisiin lipsahduksiin kuin ensimmäisessä erässä. Se kävi yllättävän helposti se ensimmäinen eräpallo. Ja no niin, käy nytkin! Se on siinä! Ottelu ja eräpallo! Simo vie puhtaasti 2-0. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että Simo etenee jopa ennakkosuosikkina loppuotteluun, joka käydään ensi tiistaina Mäkiestän takapihalla. Tule paikan päälle tai katso ottelu suorana TV:stä. Luvassa armotonta tuhinaa.